kato, sillä lähti koivu oksu mukaan. Joo. Huomio radiohommilaiset, tässä Raivian edessä kävi äsken juuri siviili. Sanoi yötyössään kuunnelleensa meitä tässä muutamana yönä ja totesi, että helvetin hyvä radioasema, hyvin tehty pojat. Siili, hyvää palautetta, ei velaista, kirjataan aikakirjoihin. Varsinaisesti kyllä oikeastaan on, paitsi että ensi vuonna varmaan sitten taas kesäleirille, mutta meillä on kiitos vaan yhdet pöntöt omatkin. Okei. Joo, no tähän liittyy tämmönen logistinen haaste kanssa, että jos teillä on mahdollisuus ottaa ne matkaan, niin minä kovasti olisin tyytyväinen siihen. Joo, laita sinne sitten studion käytävälle, niin sieltä otetaan kyyti. Joo, no katsotaan, täällä on nyt tuo Kvantari sun muut, ne on täällä saitilla kaikki ja on hieman logistinen haaste saada edes nekään mahtumaan, niin jos mahdollista, että ne joku täältä tulisi hakemaan. Joo, syö eka. Syökää eka. Joo, sit siellä on ton bittitransmissio möypelin paavilaatikko on siellä saitilla kanssa, se täytyy saada kans ehjänä tänne. Mutta ehkä me tullaan hakemaan sitä, kaikki munkin siellä. Tulkaa hakemaan helpoita niin.
saitilla muita kuin M, niin... On Aho 2 Kallenilla Urho ja Lakita Lausau. Selvä. Tääkin tänne voi tulla. Tässä on 35 euroa X kautta mobiili, joka ilmoittaa, että homma on rautalettiin, ottakaapa maikkia sinne ja jos se ei aiemmin, niin ensi vuonna sitten taas. Kiitoksia kontribuutiosta tälle radiohallin toimintaa ja muutenkin näin, että tapaamme taas. Iso käsi, kiitos ja lapsi. Onko sieltä tulossa tänne saitille porukkaa nyt vai huomenna? Ollaan tulossa, jos hetken maltatte vielä odottaa. Täällä oikeesti loppuu kädet kesken. Thank you.
odottamaan. Siluetti kuvaa kyllä tästä suunnasta. Aina kauan ollut tuo. Oletteko Santti ja ne alemmat antaneet pois? Joo. Thank you.